Perilalle ja sitten ei muuta kuin hypätään joukkoon mukaan. Ei tällä kovin paljon ole tunnusta. Niin, käytiin Haarallissa tossa. Vituksena se meni niin kuin yleensäkin. Siinä. Ei, ruoka oli ihan hyvä ja ei siinä mitään. Et ei se ole jumalauta kivaa katsoa, kun saakeli. Ihminen raataa yksin perkele, siellä ei kukaan ota sitten. Niin, kaksi ihmistä pitäisi olla vähintään niin kuin ottamassa porukkaa vastaan. Ja siinä on pikkujouluaikaan, niin sen tulee porukkaa piisaa vallan perkuleesti. Niin. Siinä. No. Otetaan toi vielä takaisin saakeli, mutta olisi pitänyt älyttä tulla tänne. Taivaan rantaa. Mennäänpä tänne. Täällä on varmaan tilaa. Pompataan ottaa vielä vähän jotain ja sitten jatkuu matka. Niin pieni.